Crosby on nimeltään. Siitä tehdään patikkaretkiä muun muassa Smörstabreenin ylitse. Semmoisia 6 tunnin matkoja. Ja näistä trolleista vielä. Näitä trollit eli peikot niin voivat tulla esiin piiloistaan vaan auringonlaskun jälkeen ja heidän on piilouduttava uudelleen ennen auringon nousua. Auringonsäde tuhoaisi heidät, muuttaisi kiveksi tai suorastaan räjäyttäisi heidät kappaleiksi. Nykyään kallioista löytyy peikkomaisia muotoja, joten jotkut peikot ovat unohtuneet piiloutua auringonvalolta. Trolleja näkyi eniten kirkkaina puutamoöinä tai myrskyisinä öinä, eli sellaisina öinä, jolloin kaikki, jotka sattuivat olemaan ulkona, pelkäsivät. Trolleilla on hyvin erottuvia ulkoisia ominaisuuksia, pitkä koukkunenä, vain 4 sormea ja 4 varvasta ja useimmilla lisäksi tuuhea häntä. Jotkut trolleista olivat jättiläismäisiä, jotkut pieniä. Onpa kertomuksia trolleista, joilla on 2 tai jopa 3 päätä, tai sellaisista, joilla on vain 1 silmä keskellä ryppyistä otsaa. Joillakin kasvoi sammalta pään tai nenän päällä. Joka tapauksessa niiden karkea tukka oli takkuinen ja ne näyttivät pelottavilta. Niitä pidettiin kuitenkin hyväluontoisena ja yksinkertaisena. Niin yksinkertaisina, että viekkaat ja kärsivälliset pojat pystyivät tekemään niille kepposia. Suurin osa trolleista eli satoja vuosia. Kuitenkin heidän elintapansa, alkuperänsä ja yllätykset, mitä he tekevät, on aina pysynyt arvoituksena. Tämä johtuu ehkä heidän erittäin ujosta luonteestaan. Trollien viha oli rajatonta. Sen takia oli paras, ettei niistä tehnyt vihollisia. Jos maanviljelijät suututti trollin, hänen karjansa saattoi sairastua tai vielä jotain pahempaa saattoi tapahtua. Toisaalta hyvä suhde trolleihin saattoi olla palkitsevaa. Nykyäänkin on tärkeää olla hyvissä väleissä trollien kanssa, koska ei tiedä, koska itse tapaat sellaisen. Ensi kerran, kun menet sykkään metsään tai mahtaville vuorille, joissa on vesiputouksia tai syviä järviä, muista, ne eivät ehkä aiheuta harmia, mutta ole varovainen. Hämärässä et ole enää yksin. Silloin olet vain sinä ja trollit. Eli sellaisia kauhutarinoita täällä on. Hieno putous tuossa oikealla puolella. Mutta täällä kun asuu, niin varmaan uskoo sitten tämmöisiin tarinoihin. Ei täällä ole tilaa meille. Toinen on kyllä taustalla. Pistäkää pyöränä.